back, the man behind the beard, and he opens the hatch. Ja hatch numero 8 avautuu tänään tässä videobookin Video Space Video joulukalenterissa. Jiha! Yes, viime luukussa numero 7 sieltä tuli Jyrin laatikosta tämmönen kuumottavan näköinen herkkupallero, kuinka joka sanotaan yön kuuma sykkeeksi tämmönen elokuva, joka on ohjannut George Hippolyte. Mutta se oli eilen ja tänään on tänään, eli 8. luukku avautuu juurikin nyt. Oi, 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 oi. Mitähän tässä näyttäisi olevan? Koosta päätellen voimme päätellä hyvinkin sillä lailla, että tässä on jälleen kyseessä vähän VHS-vilmiä. Oi, oi, pukkihan brkölön rakastaa VHS-vilmiä, saakeli, se on pukin suosikki ja näyttää siltä, että valkoskoppasta kautta sieltä tulee, ja mitähän sieltä tulee porkkalaisen Navy Seals, oi, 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 ai, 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 Michael Biehn, Charlie Sheen, ja ketäs muuta tässä nyt olikaan sitten, elikkä action elokuva 90-luvulta, tasan vuodelta 1990. Tästä itse asiassa puhuinkin siinä vähän aikaa sitten, kun tein tota videodieettiä ja kävin hyllyä läpi, nimenomaan hyllyä, missä oli näitä Finkino Nordisk-filmiin sitten näitä VHS-kasetteja. Navy Seals oli yksi niistä ja päätin jättää hyllyyn Navy Sealsin. Tää nyt ei mun mielestä mitenkään älyttömän erikoinen elokuva ole, mutta kuitenkin tää on jossain määrin nostalginen elokuva. Mä oon tän nähnyt MTV3:lta, kun se tuli aikanaan telkkarista. Nähnyt sen, silloin kattelin silloin, ja sen jälkeen on muutaman kerran nähnyt, ja on se varmaan tästä samallista VHS-satakin nähnyt, mutta elokuva, josta niinku aina haluaisin ehkä tykätä vähän enemmän, että siis aina niinku luulee, että tää oli tosi hyvä, ja sit sä katsot sen, no ei tää nyt mikään kauhean erikoinen ole. Mutta joo, kuitenkin tässä on tämä kasetti ja tässä lukee, että on miehiä, jotka menevät sinne minne tahansa ja uskaltavat mitä tahansa. Navy Seals, ainoa taisteluryhmä, joka ei tunne häviötä. 24 tunnin varoitusajalla USA:n armeijan valiosoptilaista koostettu taisteluryhmä on valmis lähtemään minne tahansa. Ryhmän velvollisuuden tuntuneen johtaja Curran Michael Biehn, jonka lähimies ja paras ystävä on raju ja arvaton Hawkins Charlie Sheen. Heille maksetaan siitä, he ottavat hengenvaarallisia riskejä, jotka voivat johtaa kuolemaan. Nyt tämä eliittisotilainen iskuryhmä on mahdottoman tehtävän edessä. Heidän on tuhottava amerikkalaiset Stinger-ohjukset, jotka ovat joutuneet arabiterroristien käsiin. Niinpä. Ohjusten tuhoamiseksi tehdään tarkka hyökkäyssuunnitelma. Beirutissa Navy Sealsit kohtavat kuolemaa, kylvävät vastustajansa ja omat kohtalon hetkensä, joo. Tää kuulostaa vauhdikkaalta tää takakansi, ja mä en nyt oikeesti muista tän elokuvan tapahtumista yhtään mitään, että tota näin. Mutta se on aina hieno nähdä tota Charlie Sheenia ja Michael Biehnia varsinkin tän tyylisessä elokuvassa kyllä sitten. Tän on ohjannut semmonen äijä kuin Louis Teague, joka muistetaan ehkä parhaiten Alligaattori, sen amerikkalaisen Alligaattori-elokuvaohjaajana kyllä, että näin. Sehän on tehnyt jonkun verran tämmösiä halpis-actioneita kyllä ja että tota noin, niin tämän mä en tiedä kuinka halpis tää on, mutta niin kun tää taitaa varmaan on sen kalliimmasta päästä sitten, mutta en on nyt ole perehtynyt tähän asiaan niin kauheasti, että voisin pistää pääni tähän pantiksi. Ja se pitää vielä tietysti mainia, että tässä on myös Bill Buxton, eli rauha Bill Buxtonin sielulle ja tota noin, niin vittu, yhtään taas siitäkään muista, että se tässä olisi ollut, mutta kyllä se nimi tässä jököttää, niin pakkohan se kyllä varmaan on uskoa, että se tässä myös on. Hei, tästä luukusta, kiitoksia, että jaksoit, hyvää perjantaita sitten vaan sinne, onks nyt perjantai, en tiedä, mä nauhoittelen tätä tällään köntässä, niin mä en välttämättä aina tiedä. Kyllä ainakin kalenterin mukaan perjantai pitäisi olla, joten hyvää perjantaita ja huomenna sitten live-lähetykseen, mutta nyt sitten koitetaan jännätä myös sitten huomisen luukkua sitten. Kiitoksia lahjoittelu Jyri Kilpeläinen ja kiitoksia kyllä kaikille siellä katsojille, kotikatsomille, jotka jaksoivat kannustaa ja painaa sitä peukkua ja tilata kanavaa, jos kanava ei ole vielä tilattu. Nimittäin kyllähän tässä on vasta kolmasosa näitä kalenterivilmejä käyty läpi, että niin kuin lisää täältä pesee ja kyllähän se varmaan niin, että videot varmaan paranee tästä, mitä myöhemmälle mennään. Hei!
tämä tältä kertaa. Nyt hyvää päivän jatkoa. Se on Video Space joulukalenteri over and out. Huhuhuhuhu.